lähdettiin 400 kilometrin matkalle Lappeenrantaan. Siellä on huomenna aamulla kilpailut ja sitten sen jälkeen lähdetään Tallinnaan. Loppuviikonlopuksi tullaan maanantaina takaisin. No niin, nyt on syöty. Pysähdytty Riihimäelle. Matka jatkuu. Lappeenrantaan. Täällä aina Hotel Lappeen vaikutushallissa. Täällä on hyvät tilat. Täällä on omituisia tolppia. Ei kämriin mahdu läheskään joka paikka. Joo, nyt lähdetään kilpailupaikalle ja katsotaan, saadaanko tämä auto ehjänä pois täältä. Niin, tuomareita taas tehty ja ainakin tämän tuomaroinnin mukaan niin oli ihan menestys heittänyt riskantin taas tuonne äärilaitoihin. Ja vähän wow-efektiä pitäisi saada soundiin vielä ja oli ehkä jopa suppari liian hiljaisella tai passot ylipäätänsä. Ja olen samaa mieltä, että vähän wow-efektiä pitäisi saada lisää ja asennuksesta tuli se täydet taas, että ne rupeaa menemään sitten ihan rutiinilla. Vielä pari parannusta dokkariin, niin se on siinä. Ja ensi viikolla voidaan säätämään, koitetaan saada Solo S1 noihin paikkoihin. On vähän ahdasta. No niin, nyt päästiin noin kilpailusta pois ja toinen tila yhden pisteen erolla voittajaa. Ja saatiin tärkeitä sijoituspisteitä ja sitten myös saatiin se vahvistusta siihen, että mitä pitää parantaa. Että ihan kohtuullinen keikka oli tää ja nyt ajetaan laivalle. Me lähdetään Tallinnan reissuun. I got my head out this sunroof.
on taas kotiin saavuttu ja pisteiden aika. Toinen tila tuli asennuksessa tietysti ihan normaalisti täydet. Paikoista vähän samantyyppistä, tuli 2 miinusta, mutta se on ihan pienestäkin yleensäkin. Täältä sitten, no nää tässä oli vähän ehkä liiankin helposti, tuli jotain pisteitä, mutta tuli kumminkin leveystä 4 pistettä enemmän viime kilpailu eri kaiutin asennuksilla. Ja tuli tuo room information, oli vähän kova pisteytys. Ja vähän ehkä saunissa, ei nyt paljon, parempi vähän. Hyvin samaa luokkaa, eli siihen pitää vielä pikkasen, siinä on mahdollisuus parantaa. Ja -1 napsusta. Eli soundissa on parantamisen paraa. Ja täällä oli ehkä, että nyt oli taas passu vähän maltillinen ja vähän ilmavuutta pitäisi saada soundiin. Ja toivottavasti nämä nyt auttaa sitten, eli nyt Hinosen Juuso oli mulle printannut tämmöiset asennuskupit, se on ahdas paikka ja siksi käytetään niin mahdollisimman pientä kuppia, mitä on tarve. Ja tuolta sitten saa johdat vedettyä kätevästi. Ja tarkoitus, että tulee pohjasta kiinni tai sitten se tulee aapilariin, mutta todella siistin näköiset ja niin vähän käytetty tilaa kuin on mahdollista. Näitä lähdetään nyt sitten asentelemaan ja siitä tulee sitten vielä oma video. Nyt ollaan menossa Lappeenrantaan kilpailemaan ja sieltä lähdetään sitten Tallinnan lomalle. Siis on jo yö. Läksi veklä holden.